Hashtag kaunis, rietas, onnellinen. Niillä häsöillä tämäkin ohjelma lähtee käyntiin. Tämä on voimaannuttamisshow nimeltä 23 minuuttia. Tämä on vihatukista vapaa ajankohtaisohjelma, joka täikampaa päivän kutittavat aiheet tikku silmässä ja makuuhaava sielussa. Tänään se tarkoittaa, jos yksityiskohtiin mennään, nuuskasta puhumista. Hän on Jussi Heikelä, minä olen Arto Koskelo. Hei, numero 23. Se löytyy sun paidasta. Mä kysyn, sattumaako? Saanko mä esitellä sulle, kun mähän on tällainen idiootti, joka yleensä keskittyy asioihin, millä ei ole mitään merkitystä. Mutta sitten mä yritän löytää niistä jotain yhtenäväistä. Sen takia sä oot ländännyt aika sopivasti tähän media-hommaan. No niin. Näyttää olevan tässä etu, kaikkialla muualla se olisi haittaa. Se tulee äidin maidossa tämä asia. Mä näytän sulle tähän kuule läpällä muutaman tällaisen ihan viime ajoilta, tässä niin kuin viimeisen parin viikon sisään. Tässä kuva ensin tietokoneen ruudulta ja Nordean boksista, jossa on kuinka monta lukematonta viestiä mulla on siellä. Hämmästyttävä kuvanlaatu kiinnittää ensimmäisenä huomioon. Sä oot todella ottanut tämän kännykällä. Tämä on autenttista kamaa. Ei, tällaista ei voi väärentää. Sitten Google. Viime viikolla. Kato vaan. Vietti 23-vuotissynttäreitä. Kato vaan. Siitäkin oli pakko ottaa. Mikä se, onko se numerologia? Mikä se on se sellainen ajatus, että numerolla on kauheasti väliä? Onko se just numerologia? Ehkä se on joku sellainen. Mikäliä, niin tämä rupeaa olemaan nyt vähän niin kuin semmoista, että voiko olla sattumaa hei. Kyllä. No sitten mä pentäisin tuossa kuule viime viikolla yksi ilta punttisalille. Ja matkalla punttisalille katsoin viereistä rappua, kuinka ollakaan. Ei jumalauta. Tapahtuiko nämä kaikki saman kuukauden sisällä? Kyllä. Koira haukkui oudosti. Nimenomaan. 23 kertaa seminaaritilat. Mä voisin vaikka vannoa, että ennen kuin me aloitettiin tämä ohjelma, niin mä en koskaan nähnyt 2-3 numeroa missään. Ei. Siis mä en ollut koskaan ikinä kertaakaan nähnyt. Kyllä. Mä olin opiskellut numerot Ranskassa 0-100, mutta 2-3 ei sisältynyt niihin lukuihin. Mä voin vaikka vannoa käsi sydämellä, bro. Kyllä, bro. Mutta sitten tuossa katselin Manchester Unitedin matsia, Bruno Fernandes. Mikä numero hänellä on tatuoitunut käteen? Siis mitä helvettiä? Sehän on 2-3. Se on 23 tatuoitunut käteen. En ole vielä ehtinyt googlaa, ollut niin kiire, että mitä varten Brunolla on 2-3 kädessä. Joo, mä luulen, se meidän ohjelman fani? Liittyy joku sellainen tarina, josta meidän pitää saada rahaa. Onko se mahdollista, että Bruno, sillä on suomalainen vaimo tai mies? Siis tämä on täysin mahdollista. Niin, sitten se dikkailee, että se mistä se on oppinut Suomea on meiltä. Annapas piuha tänne, jos sitä enää käytä, nimittäin minulla on sinulle näytettävää. Anna tulla. Jatketaan noiden 2-3 bongaamista. Okay. Koska mä alan uskoa, että tässä on mahdollista selvittää, kuka ties liskomiesten salaliitto. Kenties, kenties. Kuun pimeän puolen natsien hommat ja näin edelleen. Oota siellä vielä. Mitä sä haluut? Mä haluan näyttää sulle yhtä kuvaa, mutta mun pitää piilottaa ensin kaikki mun pornolinkit täältä. Tämä on se ongelma. Miksi me tuodaan ylipäänsä omat koneet tälle studioon? Tämä pitäisi olla steriili. Tämä on vaarallista. No niin, tässä voidaan laittaa ruudulle. Siis, tässä on maailman kartta ja sitten on kysytty ihmisiltä, että mikä on vihatuin brändi. Okay. Kaikki ovat sitten vastanneet. Täällä on iso vaihtelua. Esimerkiksi tuolla Ranskassa vihataan jostain syystä Nissania eniten, Israelissa vihataan Googlea eniten, Japanissa Netflixia, Norjassa PayPalia ja Kanadassa Sonya. USA:ssa Uberia, niin nämähän on tavallaan niin tämmöisiä isompia brändejä, jotka pyörii tässä niin ihmisten lautasella, kun maailmaa eletään todeksi 2021, mutta on silmiin pistävää, että Suomi tekee tässä listassa siinä mielessä poikkeuksen, että suomalaisten vihaama brändi on Ferrari. Et jos nyt haluaisi niin lähteä karkeasti yleistämään, niin voisi sanoa, että muuta maailmaa tuntuu vituttavan kaikki sellaiset asiat arjessa, jotka ei aina toimi niin hyvin kuin haluaisi. Niin. Tai josta joutuu vähän maksamaan rahaa, joku PayPal tai Netflix, ehkä menee siihen osastoon. Suomalaisia taas vituttaa se, että jollain on rahaa. Niin näköjään. Ja yleensä siis, niin kuin sä itsekin tuossa sanoit, niin jos joku on yliarvostettu tai vihattua, niin sen on pakko olla myös helvetin suosittua, koska eihän muuten mitään järkeä vihata sitä. Eli mä syytän tästä Vesa Keskistä, joka silloin haki sitä... Tästäkin. Sehän haki, muistatko sellaista kohua Vesalta 10 vuoden takaa tai yli? Ja. Hän haki deittiseuraajassaan nettisovelluksessa. Ja. Hän oli sellainen kanguulippis päässä ja aurinkolasit, ja hän kuvittelee, että hän ei tunnisteta siitä. Nopeat lasit, vähän turvonneet kasvat. Oli nimenomaan, ja sitten hän oli, että olen Petteri.
37-vuotias jotain, sitä fanitan Himiä, Ferraria ja Akuankkaa. Ja minulla, sinulla on miljoona syytä lähteä deiteille minun kanssani. Wink, wink. Kyllä. Se oli Petteri. Lähde kanssani miljoonasti pilkkimään baariin. Hänellä oli se miljoona pilkkiä semmoista. Joo, mutta ehkä se on se syy, miksi jengi vihaa Ferraria. Se on Vesa Keskinen, joka on tuonut sen ikävä tavalla osaksi nyt tätä kuvastoa. Mutta Vesahan on ihana. Sä päätti, hänellä on paljon muitakin autoja. Hänellä on Lamborghini ja kaikkea tällaisia. Joo, ja se Lambohan oli jossain klähmittävänä jossain. Mä en ikinä käynyt siinä kyläkaupassa, ja mä en jumalauta edes ironisista syistä mene sinne. Eikö nyt tässä on Jussi tosi iso vaara. Mä haluan nyt niinku varoittaa sua etukäteen. Okei, okay, ennen kuin me astutaan siihen karhurautaan. Joo. Me tullaan todistaneeksi täysin oikeaksi tämän helvetin kuvan pointti. Eli juurikin me suomalaiset ollaan tällaisia, että me ei kestetä sitä, kun jollain menee hyvin. Ja Vesalla menee hyvin, hänellä on Lamborghini, hänellä on Ferrari, sitten hänellä on toinen Ferrari, hänellä on kolmas Ferrari, sitten hänellä on toinen Lamborghini. Se vaan vituttaa. Joo. Ei meillä ole. Mut se mikä ei vituta on se hänen vaimonsa Aatami Omela. Se ei vituta. Tai hänen niinku mikä? Voi helvetti. No niin, ei mennä hänen vaimonsa mut se oli muuten erikoinen, että se käytiin synnyttämässä se kidi jossain muualla ennen kuin se tultiin Suomeen. Okei. Okay. Liittyykö tähän numero 23? Ehkä. 23. päivä ehkä maaliskuuta tai. Ehkä. Se on se Kimmo Systärihan oli No joo, ei mennä siihen. mä haluan, heti kun kamerat menee kiinni, niin ruvetaan tekemään Patreon-lähetystä, missä sä todellakin spill the beans, eli syljät pavut ulos ja kerrot sun sisäpiirin tiedot. Mutta viimeinen asia tästä kuviosta vaan se, että kun suomalaiset vihaa Ferraria, onhan se nyt ruma auto ja näin edelleen. Eihän niin, ole kato, ruotsalaiset varmasti ovat ihan samanlaisia kuin ovat tuossa naapureissa. No niin, mitä ne vihaa? Burger King. Ai. Moido. Okei. Okay. No. Hyvä Suomi! Mutta mun on puolustettava sen verran Fertsu, että siis tällaiset erinäköiset panssariketjuurpot, siis jonkun sortin saatana kiinteistövälittäjät, jotka on jostain saanut vähän penniä nyt, kun olosuhteet on ollut sellaiset, että siitä voidaan palkita, että sä ymmärrä hevon vittuun mistään. Niin neljät liikkuu. Niin, tai mikä tahansa, en tiedä mitä vitun muttereet jengi kauppaa, että ne ostaa noita urheiluautoita, että perustaa joku IT-firmaa ja lässyttää jossain. Meinaatko nyt taas todistaa sen pointin oikeaksi? Meinaa, kun mua vituttaa se, että Ferrari liittyy tällaisiin niin kuin vitun douchebaggeihin. No, koska onhan Ferrari nyt vähän niin kuin, tiedätkö, brändinä, tiedätkö, sama kuin kelloissa, että sulla on niin kuin AP kultasena. Mikä on AP? Audemars Piguet, tiedätkö, tämmöinen niinku Royal Oak. Royal Oak. Jotkut, tiedätkö, tuotteet vaan on enemmän douche kuin toiset. On totta kai. Tiedätkö, jos sä ostat Rolexin, sit sä ostat tommosen two-tone Daytona, niin sä oot vaan douche. Joo. Ja siis mä ymmärrän tämän hyvin, mutta mua ärsyttää se, että se mikä on tehnyt Ferrarista douchein ei ole mun mielestä Ferrari itse, vaan se on tämä erinäköinen vittu lieveilmiöosasto, jotka on niinku tajunnut, tämä on luksusta. Tässä mä oon täysin samaa mieltä sun kanssa. Esimerkiksi niinku Princess Jahdit on douche ihan lähtökohtaisesti, vaikka ketä ei olisi kyydissä. Mutta Ferrari voisi olla jollain tavalla niin kuin täysin puhdas kaikesta tällaisesta douchebag-touhusta. Ei, ja sitten käy just niin kuin sanoit. Ei helvetti. Ei. Nyt me todistettiin taas oikeaksi se pointti, että suomalaiset on just tällaisia kaunaisia mulkkuja, niin kuin me kaksi tässä studiossa. Joo, mutta lähinnä. Ferrarin ääni. Meidän argumentti oli tässä siis, että ei meillä ole mitään Ferrareita vastaan, vaan vihaamme niitä kuljettajia. Mikä on just se syy, minkä takia jengi on tuossa kyselyssä vastannut, että mitä brändiä sä vihaat. Ne on miettinyt, ketä ihmisiä. Mä vihaan sitä naapurin Markoa, jolla on Ferrari. Mutta sitten mun täytyy sanoa, että itsekin sellaisen kyydissä olleena, niin mulla on pari kaveri, jolla on sellainen. Niin niitä mä en vihaa. Sä oot melkein niin kuin sukuun. Ne on douchea, mutta mä en vihaa niitä. Käänteinen guilty by association. Eli joo. Jollain on rahaa kuitenkin. Mutta se on pakko sanoa. Siis, se on todella sofistikoitunut laite, mä en ymmärrä autoista syvällisesti mitään, mutta se ääni, mikä tulee tunnelissa, kun sä laitat pienempää silmään ja reväytät sitä. Mä oon ehkä ihan niinku idiootti, pikkupoika ja juntti kaikkea, mutta vittu on siinä nyt vähän erilainen poljento kuin jossain Toyota Priuksessa, josta kuuluu sellainen niinku, ikään kuin aave liikkuisi jossain vitun niityllä, siis sellainen kylmä sähkön ääni. Se on tietysti vähän sama kuin livemusiikki ja säilykemusiikki. Mm. Säilykemusiikki, mitä kuuntelet Spotifysta, on ihan kiva ja näin, mutta jos sä kuulet livenä jonkun bändin vetävän, kun se tunkee joka
solulla sun kropan läpi, niin se on vaan niin saatanan kovan kuulosta. Se on. Hieno vehjähän se on. Mulla on kaveri, mulla on yksi kaveri. Okei, saattaa olla sun pikki, mutta leikitään nyt näin. Niin hän toteutti semmoisen niinku, jonkin sortin niinku kliseen. Hän halusi elää sen todeksi. Hän meni Italiaan, hän meni Modenaan, hän ajoi Modenan mukulakiivillä siellä Ferrarilla. Joo. Ja hän ei mikään tiedä, että se tämmöinen niinku autojätkä. Mä en edes tiennyt, että hänellä on ajokortti. Mutta joka tapauksessa hän lähettää yhtäkkiä videoa, missä hän ajaa sieltä Ferrari lyhynappaa tässä Modena pikkukuille ja näille. Niin mä kysyin, että mikä meininki, hän sanoi, että se oli ihan helvetin siistiä. Että hän ei koskaan ajatellut, että hän haluaisi Ferrarin. Mm-hmm. Ja nyt hän ajattelee, että hän tarvitsee sen. Että pitää vaan vähän kerää rahaa. Kyllä. Eli ilmeisesti sillä on kyky sen lisäksi, että se lietsoo kateutta kanssa ihmisissä, niin myös se todella on hieno. Mä en koskaan ajanut. Ilmeisesti se on hieno auto. On, ja siis Mr. Lotharillakin on Ferrari, hei, se todistaa jotain. Ei kaikki ole sentään junteja. Mutta junteista ja rahattomuudesta puheen ollen, niin nuuskaan on varaa. Joo. Monilla, jopa virkaa tekevillä poliiseilla. Ennen kuin mennään vielä nuuskaan, mä haluan sen verran vielä maalata tätä Fertsu-yhteisöä, että kun Vanajanlinnassa on järjestetty, tietääkseni niin kuin useamman kerran, mutta ainakin kerran olen todistanut sitä, kun Vanajanlinnassa on kokoontunut Suomen näitä Ferrari-faneja, joku Suomen Ferrari-yhdistys, niin se, mä ehkä tuossa menin vähän äkkipikaisuuksissa niin äsken haukkumaan näitä tällaisiksi niin panssariketjun lihapääksi kaikki Ferrari-omistajia, koska totuus, nyt kun mä niin rauhoituttuani mietin, niin ne on enemmän tällaisia, tiedätkö, kun säkin tiedät varmaan tällaisia erikoissäätäjiä, joilla on yhtäkkiä niin kontaktit johonkin Dubai-prinssiin. Sitten saattaa olla niin Hondurasin kunniakonsuleja. Ja sitten niillä on kultaiseksi teipattu joku vanha Mersu. Joo. Tiedätkö, että joku ajattelee, että on tosi hieno ja kallis ehkä. Sitten niillä on ajohanskat Aston Martinilta tai jotain puuratti. Ja siitä vain 3 vuotta, niin heillä on päivämäärä Rosiksessa. Kyllä, ja taas. Mutta ne on sellaista niin kuin vettä sillan alla, ne rosiskeissit. Mutta tämän tyyppiset hahmot, jotka aina riippumatta taloussuhdanteesta putoaa jaloilleen, joilla on joku selittämätön kyky operoida, niin kuin, vähän niin kuin borderline, että onko nämä niin kuin totaalisia ponzi-scheme-huijareita vai onko nämä itse asiassa vaan niin kuin tosi taitavia liikemiehiä. Ja. Kukaan ei tiedä. Mutta niin kauan kuin pilvilinna pysyy pydessä, niin kauan Fertsu on pihassa. Mä tiedän pari tuommoista hahmoa. Joo. Sä et ikinä tiedä, kun niillä on sitä maallista mammonaa siihen kertynyt ympäri, mutta sä et ikinä tiedä, että mikä oikeastaan on pankin omistama niin. Ja mikä ei. Mutta sitä vaan on, että miksi sulla on 2 moottoripyörää? Se on semmoinen kysymys, mitä ei koskaan pidä esittää, koska niitä nyt vaan kuuluu olla 2. Kyllä. Ja sitten nämä kunniakkaat ihmisyksilöt, niin niitä on poljettu Petteri Jussiloiden toimesta, joilla pitää olla niin kuin Win 1 ja God 1 rekisterit autossa ja lapsella Milk 1. Niin se vaan niin kuin saa tuollaisen kunniakkaan erikoisrötösliikemiehen huutaman raivosta. Se on just näin. Mä en tiedä sitten mikä niin kuin, itse asiassa, mennään veke tästä autoaiheesta, koska tämä ei lopu ikinä. Meidän pitää tehdä autospesiaali, koska selvästi meillä on jotain niin kuin, täysin katteettomia, mihinkään perustumattomia, vahvoja mielipiteitä. Joo, kyllä. Mitä liittyy tällaisiin miehiä, hei. Lifestyle-brändeihin ja valintoihin, mitä ihmiset tekee omilla rahoilla. Mut me luvattiin, että puhuttaisiin tänään nuuskasta, tuosta Jumalan lahjasta ruotsalaiselle kansantaloudelle. Kyllä. Vice. .com, eli Vice Media, on tehnyt nyt sitten jutun nuorista skandinaaveista, jotka kuulemma työntävät nikotiinipusseja perseisiinsä. Mitä? Kyllä. Tässä, saanko mä sen piuhan, niin mä todistan sulle, kun sä et kertaa usko. Mä voin sulle kalastella sen sulle, mutta tässä menee hetki. Okay. Tää lukee, young Scandinavians are sticking nicotine pouches up their asses. Ja sitten tässä on myös jutussa esiintyy myös joku herrasmies, joka on työntänyt esinahkansa alle näitä nikotiinipätsejä. Kiva. Ja mä luulin aina jotenkin, että tämä Vice, tiedätkö, edustaa sellaista, mitä mä sanoisin, sellaista journalismin kulmaa, joka on rohkeeta ja tämmöistä niin kuin aikaansa edellä olevaa, ne luo kohujuttuja, ne niin kuin tietyllä tavalla vähän niin kuin joku Rolling Stone-lehti aikaisemmin.
Niin, eikö toi ole sun mielestä niinku kohuarvona homma? Tämä on ehdottomasti kohuarvona, kun mä luulin jotenkin, että siellä on niinku tavallaan isompi visiiri päässä, mutta ei. Kun eikö, yritetään saada hitti siitä, että kun transplanan... Vaisi on kyllä viime ajan ollut vähän semmoinen, että haetaan niinku tietynlaista niinku skandaalihommaa, ja sitten se on voukahtanut vähän, ja en mä tiedä, se ei enää ihan sitä samaa kamaa, mitä se oli joskus back in the day parhaimmilla. Joo, mutta tässä tämä nyt on tämä juttu, siis toden totta... Tämä on nyt taas, tiedätkö, jonkun serkun kämppäkaverin kaima oli kuullut, että jossain kotibileissä joku tanskalainen hefe oli tehnyt tämän Rasmus nimeltään, niin kuin tanskalaisilla on tapana. Joo. Onko siitä sitten tehty juttu, että tällainen skene on olemassa? Haittaako se, että mä oon vähän skeptinen nyt tähän? On, ja onko tässä nyt vähän samanlainen, tiedätkö, poljento, kun meillä uutisoidaan, että 33-vuotias perheisä kieltäytyi koronarokotuksesta ja seuraavaksi kuoli. Niin, seuraavana aamuna heräsi kuolleena. Eikö hetkinen, että se voi herätä kohta? kun tällainen löytyy, tällainen keissi, se painetaan vuoren varmasti lehteen, mutta toisaalta puolelta ei tietenkään kerrota mitään uutisia, jos on ollut jotain ikävää. Mutta tässä on vähän sama, että onko tämä lopulta jonkun nuuskavastaisen ryhmittymän ajama juttu, jossa yritetään kertoa, että joku tosiaan, koska hei. Mutta riippumatta siitä, onko se tapahtunut vai ei, niin sillähän ei oikeastaan väliä. On varmaan tapahtunut, en mä sitä. Mutta riippumatta siitä, onko se tapahtunut, sillä ei ole väliä sen kannalta, että kun tuo julkaisu kuitenkin tavoittaa, tuollekin YouTubelle varmaan se 1 000 000 lukijaa, niin jokuhan testaa sellainen homo sapiens, eli juuri tällä hetkellä, kun me puhutaan, niin jollain on peräaukossa nuuskaa sen ja takia. Pitää että, ollakin. No, pitää olla. No pitää olla, koska siis darwinismi. Kaikkea pitää kerran kokeilla. Darwinismi on kaunis ajatusmalli, joka tarkoittaa niin kuin pikakelattuna nyt tämän kohdalla sitä, että kun sä tunget tarpeeksi nuuskaa perseeseen, niin lopulta sä kuolet sukupuuttoon. Mutta siis voihan tunkea kokonaisen tornin kerralla, jos haluaa niin kuin enemmän. Se imeydy. Niin, se on totta, se imeydy. Se voi tuntua hyvältä. Mutta niin se voi olla just, mitä sillä tavalla haetaan sitten. Niin. Vankilaan mennessä niin torni perseeseen ja suljetulle osastolle. Ja tämähän on vaan niin kuin spin-offi vanhasta, että silloin kun itse ollut teinikäinen, niin huhuttiin näitä, että kastetaan tamponiin koskenkorvaan tai johonkin muuhun vahvaan viinaan ja sitten työnnetään se erinäköisiin rumiaukkoihin. Ja se on kuulemma niin kuin halpa tapa saada jurrit. Olen ollut köyhä ja niin kuin työläisperheen, virkamiesperheen Vesa ja fyrkkaa ei ollut hevon vittua fyrkkaa, mutta niin köyhä mä en koskaan ollut. Että tamponia et kuitenkaan? En. Tai siis ihan niin kuin viinaa nautin toistaiseksi vielä yläkautta. Mutta on hassu, kun nuuskasta niin kuin Suomessa on ollut niin kuin perinteisesti sellainen niin kuin, tiedätkö, lätkäjuttu. Että sulta puuttuu pari hammasta, sä käytät nuuskaa. Sä oot niin kuin jätkä, joka ei koskaan lukenut kirjaa loppuun asti. Kaikki pätee muuhun paitsi toi nuuska. Mutta sitten viimeisenä vuosina nuuskasta on tullut sellainen, että kaikki käyttää. Se liittyy siihen, että kukaan ei enää oikeastaan vedä röökiä, mutta nuuskasta on tullut tosi yleistä. Ja se on ylittänyt ilmeisesti sukupuolirajat, että se ei enää miesten, vaan myös naiset käyttää nuuskaa. Ja nyt tämä on sellainen jatkumo, joka on niinku Tukholmassa näkynyt pidempään. Siellä kävin semmoisessa hienossa nuuskakaupassa, mikä oli niinku tällainen, niinku tiedät sä, ylemmän keskiluokan tai yläluokan niinku tällainen fashionista neighborhoodissa. Joo. Niin tämmöinen custom nuuskapaikka, missä saat sit omat sekoitukset ja kaikki. Että sä saat niinku siis ihan helvetin tyylikäs mesta. Wow. Mä en katso tarkemmin, nuuskaa tolleen, mennään sinne. Niin se oli ihan supermakea se koko kokemus, että kun sä menit ostaa sen, niin sä ostasit custom tehtyä hajuvettä. Tiedätkö, erittäin kallista ja näin edelleen. Tämä on pakko olla siistiä. Mä en ikinä kokeillut nuuskaa, mutta nyt mä oon valmis yrittää ensimmäisen kerran. Niin, ruotsalaiset on tehnyt tonkin hyvin, eli he ovat saaneet brändättyä siitä jotain muuta kuin sellaisen cowboyn junttijutun. Niin, se on toiminut ilmeisesti ainakin Etelä-Euroopassa, jossain Portugalissa ilmeisesti, ja Espanjassa on ollut vähän muotia käyttää tätä nuuskaa. Ja nimenomaan se on ollut sellainen kiiltävä pintaisten lehtien maailman juttu. Eli he ovat onnistuneet mahdottomassa ja tehneet nuuskasta jollain tavalla seksikästä. Mietin vaan, että kun joku tunkee sen perseeseen, niin se kaikki tehty duunihan katoaa siitä samalla. No niin, eli siitä tehdä siitä jotenkin high-endia. Voihan siihenkin liittää, kun tiedätkö, BDSM-kuvio. Löytyy varmaan alakulttuuri, jonka mielestä se on seksikästä. Tarpeeksi kultaisia kahvoja. Niin kuin mä sanoin, homo sapiens, aina joku. Joo, keksii kyllä kaikenlaista. Toi nuuskahomma, se onkin varmaan ainoita asioita, mitkä aiheuttaa riippuvuutta, mitä en ole kokeillut. Enkä kokeile. Mä en tiedä miksi, mutta mun mielestä tuossa nuuskassa on jotain sellaista, en mä sano, että röökin polttokaan nyt on niin kuin hirveän hyvän tuoksusta tai kuin sikarin tupruttelu, mutta mä en vaan voi sille mitään, mutta kun se, että
ehkä se on ne nuuskatykit, mitkä aikanaan oli, mitkä ajaa sen itselle niin kuin siihen kategoriaan, että no go. Ja plus mä en usko tuohon nikotiin riippuvuuteen. Se nikotiin riippuvuus itse röökin helvetin monta kertaa lopettaneena. Sä et usko riippuvuuteen? No mä en usko nikotiin riippuvuuteen, koska se kestää niin kuin muutaman päivän. Ja sen jälkeen se tavallaan, sä oot käsitellyt sen. Että kun sä pystyt muutaman päivän olemaan, niin, niin se ei se nikotiin enää sulle purke. Se on 3 päivää, niin sit sä oot niin kuin joo, tuommoisesta. Vähän hikii parina päivänä, so fucking what. Mutta jos sä korvaat sen toisella tuotteella, että sä tunget niin kuin jotain huulee. Niin, koska se on geneettistä, että jotkut jää pahemmin koukkuun asioihin kuin toiset. Se on taas semmoinen, kyllä ihan kaikkea koukkuja. No, mutta se on taas semmoinen asia, mitä ei varmaan voi niin kuin valita. Mm-hmm. Että jotkut on sellaisia, että oikeasti sitten nikotiinista irrottautuminen niin kuin on vaikeampaa kuin melkein mikään. On tietenkin. Että se on ilmeisesti, niin kuin, tiedätkö, lähempänä herskan lopettamista näin niin kuin vierotusoireilla. Joo, siitä mä en ole vielä vierottanut itseäni. Joo. Herskasta. Se otetaan sitten siinä kohtaa, kun se tulee myöhemmin. Rupeat näyttää Keith Richardilta, niin annetaan sulle lisää vaan. Mun täytyy sanoa, että röökihän näyttää klassikko leffoissa helvetin hyvältä. Se on niinku kuvauksellinen juttu. Joo. Femme Fatale puhaltaa Private Dickin naamaa röökin savut. Niin se on tietyllä tavalla niinku helvetin magee. Nuuskasta sä et saa tollaista symbolia. Et sen takia se on ihmeellistä, että siitä on saatu tehtyä jotain. Mutta sitten ehkä taas käytännössä, niin jos ei itse röökaa, niin se tupakan haju on aika luotantaa. Se ei tavallaan käytännössä ole kovinkaan lähellä sitä Hollywoodin glamouria. Mm. Ja ehkä sen takia nuuskallekin on aika hyvät markkinat. Amerikassa ei muutenkaan ymmärrä tätä meidän, niin kuin tämä juttu sanoo, wet tobacco, eli snooze. Oltiin siellä, mikäs tämä oli tämä Live Aid-tapahtuma, joka oli Live Aidin spin-off-tapahtuma, yli 15 vuotta sitten. Oltiin kuvaaja Sami Sarkkisen kanssa, terveisiä vaan. Samihan oli kova poika, vetelee Ettania. Niihin päiviin. Ainakin silloin oli tykkimessissä ja muuta. Ja sitten tykkimiehet. Me mennään siellä, tykkimiehet menee sitten lähdössä pois sieltä Philadelphiasta, niin ne sanoo, mä kuulen turvatarkastuksessa, kun ne sanoo Samille, että sir, why do you have needles in your bag? Sitten sä oot, mitä, että ei ole mitään neuloja. Niin ne avasi sen ja näytti, että niin, että onhan sulla tää neula. Se on ne nuuska tykki. Ja. Et, siinä oli tää, Sami oli, että ei, kun tää on tätä nuuskaa varten. Niin oli aivan valkoisena, että siis nyt se joudut näyttää kyllä, että mitä tämä tarkoittaa. Sä oot just jäänyt kiinni niin todennäköisesti vakavasta huumerikoksesta. Kyllä. Niin hän joutui tykittää sen satsi huuleen siinä. Sitten turvamiehet sanoi vaan, että okei, joka päivä jotain uutta. Hei, kiitos. Tältä mä oon kattonut Australian rajalla sarjaa. Joo. Mä tiedän, että tossa on nyt ollut tosi kyseessä. Se on ollut tosi lähellä. Nyt tulee kaikki cavity searchit ja tiedätkö, koko se homma. Ne Australia ei kannata viedä siis minkään näköisiä. Edes paskaa kengän pohjissa, koska siitäkin voi joutua linnaa. Mä vein kerran Australiaan jotain peruslääkkeitä. Sitten mä olin lentänyt joku 20 tuntia. Tuli virkailija pysäyttää mut. Ja kysyi, että onko sulla mitään laitonta. Mä sanoin, että ei, mulla on just drugs. Olin nuori ja tyhmä. Sitä varmaan pitänyt sanoa ja käyttää jotain muuta sanaa, mutta mä tarkoitin buranaa. No ne laukut penkottiin hyvin. Kyllä Joona Sytönenkin joskus vitsaili tullissa jyrkiaikaa. Suomen tullissa, kun kysyttiin, että onko laukussa jotain, mistä pitäisi tietää. Sanoit, että ei, pari grammaa hassista perseessä, mutta ei mitään muuta. Se oli kyllä todella lähellä, että sitä ei sitten kurkattu, että onko sitä siellä. Hei, vitsimies, mä oon vitsimies. Mä oon luokan pelle. Älä nyt ole niin kireä, hei, tää vitsi. Se on kohta nuuskaa jossain. Se on siinä, koska kuningas on kuollut kauan, eli kuningas.